Lemminkäinen on Kalevalan nuori sankari, ylpeä ja rohkea soturi, tietäjä ja mahtimies. Lemminkäinen pystyy muuttamaan muotoaan ja voittamaan vastustajansa sananmahdilla. Lemminkäiseen ovat monet naiset ihastuneet hänen komeutensa ja voimiensa vuoksi. Lemminkäinen itse himmoitsee vaimokseen hyväsukuista ja iloista Kyllikkiä, joka asuu saaressa. Lemminkäisen äiti varoittelee poikaansa saaremiesten mustasukkaisesta vihasta. Voi poloinen päiviäni, nauraisitko saaren naiset, pitäisit pyhäiset piiat. Niin siitä tora tulisi, sota suuri lankeaisi. Saisit kaikki saaren sulhot, 100 miestä miekkoinensa päällesi sinun, poloisen, yksinäisen ympärille. Kyllikki ei kiinnostu naissankarista eikä tahdo sodankävijän vaimoksi. Mitä kehno kierteletkin, rannan raukuja ajelet, täältä tyttöjä kyselet, tinavöitä tieustelet. En mä tästä ennen joua, kuin kiven kuluksi jauhan, pieksän petkelen periksi, huhmaren sukuksi survon. Lemminkäinen ryöstää Kyllikin mukaansa. Kyllikki taistelee aluksi vastaan ja on epätoivoinen joutuessaan mitättömälle miehelle, tappelijalle ja sodankävijälle. Lemminkäinen kuitenkin vakuuttaa pitävänsä vaimoaan hyvin. Silloin Kyllikki vaatii häntä vannomaan valan, ettei tämä enää menisi sotiin. Lemminkäinen lupaa vannoa, mutta vaatii, ettei Kyllikki enää kävisi kylillä ja luopuisi ilonpidosta muiden miesten kanssa. Lemminkäinen ja Kyllikki vannovat valat ja solmivat avioliiton. Kyllikki kuitenkin rikkoo valansa ja menee kylille. Lemminkäinen hurjistuu ja lähtee vaaralliselle matkalle Pohjolaan kosimaan Pohjolan neitoa. Louhi, Pohjolan mahtava emäntä, ei kuitenkaan ole halukas antamaan tyttäriään Lemminkäiselle. Anna en sulle piikojani, enkä työnnä tyttöjäni, en parasta, en pahinta, en pisintä, en lyhyintä. Sul on ennen naitun nainen, ennen juohettu emäntä. Louhi kuitenkin hieman heltiää. Louhi antaa Lemminkäiselle tehtäviä ja lupaa, että tehtävät suoritettuaan Lemminkäinen saa Pohjolan tyttären omakseen. Ensimmäinen vaarallisista tehtävistä on hiihtää hiidenhirvi. Enpä anna tyttöäni miehille mitättömille, urohille jontaville. Äsken tyttöjä anele, kuulustele kukkapäitä kunsa hiihät hiien hirven hiien peltojen periltä. Lemminkäinen onnistuu tehtävässä. Toiseksi Lemminkäisen tulee valjastaa hiiden tulisuinen ruuma. Äsken annan tyttäreni sekä nuoren morsiamen, kun sä suistat suuren ruunan, hiien ruskean hevosen, hiien varsan vaahtileuan, hiien nurmien periltä. Lemminkäinen onnistuu myös toisessa tehtävässä. Viimeinen tehtävä on ampua joutsen Tuonelan joelta. Äsken annan tyttäreni sekä nuoren morsiamen, kun ammut Joutsenen joesta virrasta Vihannan linnun, Tuonen mustasta joesta, pyhän virran pyörteestä, yhdellä yrittämällä, yhden nuolen nostamatta. Lemminkäinen lähtee tappamaan lintua jousi ja nuolet mukanaan. Sokea lappalaisukko, märkähattu karjapaimen kuitenkin vaanii Lemminkäistä ja syöksee hänen lävitseen myrkyllisestä kasvista valmistamansa taikakalun, vesikyy. Ukko viskaa Lemminkäisen vielä Tuonelan virtaan. Tuonen poika silpaisee koskeen heitetyn ruumiin niekallaan 8 palaseksi. Lemminkäisen äiti saa tiedon poikansa kuolemasta. Hän pyytää Seppä Ilmarista takomaan haravan, jolla nostaa poikansa palaset Tuonelan virrasta. Lemminkäisen äiti pyytää avukseen mehiläisiä. Mehiläisen meden avulla Lemminkäisen äiti kokoaa poikansa. Mehiläinen, lintuseni,
lennät tuonne toisialle, ylitse meren 9, saarehen selällisehen, metisehen manterehen, tuurin uutehen tupahan, palvoisen laettomahan. Siellä on mettä mieluhista, siellä voietta hyveä, joka suonihin sopivi, jäsenihin kelpoavi. Saatuaan poikansa kuntoon, Lemminkäisen äiti anelee poikaansa rauhoittumaan ja jäämään kotiin. Heitä herjät joutsenesi, anna allien asua tuonen mustassa joessa palavissa pyörtehissä. Siellä he kotiperille kanssa äitisi Katalan. Vielä kiitä onneasi julkista Jumalatasi, kun antoi avun totisen. Vielä henkihin herätti tuonen tieltä tiettävältä, Manalan majan periltä. En minä mitään voisi, en mitään itsestäni, ilman armotta Jumalan, toimetta totisen luojan. Pian Pohjolassa vietetään häitä, eikä Riita-Pukari Lemminkäistä ole kutsuttu. Lemminkäinen menee kuitenkin luvatta Pohjolaan. Pohjolan isäntä hätistelee kutsumatonta vierasta pois pidoista. Ei tässä piot paranne, kun ei vierahat vähenne. Talotyölle, vierastielle, hyvistäkin juomingista. Lähet tästä hiien heitto, luota kaiken ihmiskansan. Kotihisi konnakoita, paha maahasi pakene. Lemminkäinen tappaa Pohjolan isännän kaksintaistelussa ja pakenee saareen. Siellä hän viettelee piikoja ja leskiä. Lemminkäinen huomaa, että saaren katkerat miehet teroittavat miekkojaan ja tapparoitaan hänen päänsä menoksi. Lemminkäinen pakenee takaisin kotirantaan, josta hän löytää vain savuavat talonsa rauniot. Pohjolan väki on kostanut tuhoamalla Lemminkäisen kodin. Kostonhaluinen Lemminkäinen lähtee jälleen sotaretkelle Pohjolaan. Tällä kertaa hän pyytää mukaansa toverinsa Tieran, taidokkaan keihäänkäyttäjän. Tiera on juuri mennyt naimisiin ja kylän akat toppuuttelevat häntä lähtemästä Lemminkäisen matkaan. Ei Tiera sotahan jouda, Tieran tuura tappelohon. Tiera on tehnyt kuulun kaupan, ikikaupan iskenynnä. Vaston nainut naisen nuoren, ottanut oman emännän. Vielä on männit näppimättä, rinnat riuahuttamatta. Lemminkäinen ja Tiera lähtevät kuitenkin matkaan kohti Pohjolaa. Pohjolan emäntä estää heidän sotaiset aikeensa ja jäädyttää Pohjolan meren. Pakkasen poika Pienokanne, oma kaunis kasvattini. Lähet tuonne kunne käsken ja kehotan. Kylmätä veitikän venonen, kursi lieto Lemminkäisen selvälle meren selälle, ulapalle aukealle. Kylmätä itsekin isäntä, jää veitikkä vesille, jottei pääse päivinensä selviä sinä ikänä. Lemminkäinen ja Tiera joutuvat hylkäämään laivansa ulapalle. He vaeltavat jalkaisen kylmillä ja nälän vaivaamilla seuduilla, kunnes päättävät palata kotiin. Kostonhimoinen Lemminkäinen palaa Pohjolaan tietäjäsankari Väinämöisen ja Seppä Ilmerisen kanssa ryöstämään Pohjolan Sampoa, joka jauhaa rahaa, viljaa ja suolaa. Pohjolan emäntä ei suostu jakamaan Sampoa. Väinämöinen soittelee kanteleellaan Pohjolan väen uneen. Pohjolan uinuessa Ilmarinen voitelee 9 lukkoa, joiden takana Sampo on. Lemminkäinen nappaa Sammon veneeseen ja retkeläiset lähtevät pakomatkalle. Louhi, Pohjolan emäntä, muuntautuu jättiläiskotkaksi ja lähtee taka-ajoon. Alkaa kiihkeä kamppailu, jonka tuoksinassa Sampo rikkoutuu ja tippuu mereen.
Lemminkäisen tarinan vaiheet muodostavat keskeisen osan Kalevalaa kansalliseeppostamme. Kirjailija, tutkija, lääkäri Elias Lönnroth vieraili Hummovaarassa kesällä 1828. Hän oli juuri aloittanut ensimmäisen Savoon ja Karjalan suuntautuneen runonkeruumatkansa, jonka tavoitteena oli Kalevalan kokoaminen. Hummovaarassa Lönnroth tapasi suuren lunonlaulajan, talonpoika Juhana Kainulaisen. 2 päivän ja 1 illan aikana kainulainen lauloi Lönnrothille yli 50 runoa. Niistä suurin osa oli metsästys- ja parannusloitsuja. Yksi kainulaisen laulamista kertovista runoista oli Lemminkäisen virsi, jonka pohjalta hahmottui Kalevalan dramaattinen kertomus Lemminkäisestä. Tapaaminen Juhana Kainulaisen kanssa teki Lönnrothiin suuren vaikutuksen. Matkakertomuksissaan hän on kuvannut käyntiä Hummovaarassa matkansa ehdottomaksi kohokohdaksi. Hummovaarasta Lönnrothin matka jatkui Kiteelle, muun muassa Potoskavaaraan, jossa Lönnroth juhli häitä kyläläisten kanssa 3 päivää. Potoskavaarassa on varttunut kansainvälisen musiikkimaailman huipulle nousseen Nightwish-yhtyeen keulakuva Tuomas Holopainen. Niin Tuomas kuin Juhanakin 200 vuotta ennen häntä ja monet muut laulajat, lauluntekijät ja muut muusikot menneinä vuosikymmeninä ja satoina ovat ammentaneet innoitusta tekäläisestä ainutlaatuisesta luonnosta, maisemasta ja ihmisistä. Karjalaiset laulumaat elävät edelleen vahvana.